niin moro kaikki. Tänään me otetaan trampal-temppuja, indol-temppuja, maassa-temppuja, joten nauttikaa video. No niin, otetaan eka trampalla, joten lähtee nyt. Vähki! Poltti! Ei mennyt uudestaan. Koitetaan saada toi voltit 4 kertaa putkeen. 1. Ei, se jäi yhdestä kiinni. Vitsi. Ehkä mä jätän ton. Kokeillaan kodia. Älkää. Ei mene. Kokeillaan kabumia. Koitetaan tehdä toi tuplana. Ei! Vähän lähti muuten taaksepäin. Meni! En mä tiedä lasketaanko, mut sama silleen. Vielä temppuja vähän. Noin. Siitä otetaan. Nyt otetaan maassa temppuja. No niin, moro kaikki. Nyt me vedetään 2 päkkiä maassa. No niin. Yes! Sama. Sitten toka päkki. Yes! Sain. No niin, nyt me otetaan nämä indotemput. Joten vedetään vaikka eka vippi. Ihan vaan niinku perusvippi siis. Meni. Varsi. Meni. Menisikö tuplavippiä? Kertaa. Ei. 2 vippiä peräkkäin menisikö? 1. 1. Ei. 1. 2. Ei. No niin, nyt mä oon täällä trampalla ja siis mun kuvausteline meni vähän rikki, joten joudun kuvan nyt kädellä, joten ei tule ehkä niin hyvää, mut niin. Ei, menihän se backikin siitä aika helposti. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja muistakaa tilata kanavaa ja jakaa tätä. Moikka!